Kas, en huomannutkaan teitä siinä. Hei, minä olen Pauli Pietilä ja Juuso Kivijärvi. Ja minulla on hurjan hienoja uutisia. Teemme hauskinta elokuvaa, jota Suomessa on koskaan tehty. Tämän elokuvan nimi on Giljotiini. Komedia siitä, miten asioiden ei pitäisi olla. Aika kuumaa, eikä? Giljotiini on sketsielokuva, jossa on kaikille jotain. On romantiikkaa, on lasten ja vanhempien välisiä suhteita, oksennusta, erektiivisiä peniksiä ja Pelle Miljoona parodiaa. Eli aivan kuin Lord of the Rings -fanielokuva. Giljotiinin käsikirjoitus on jo valmis ja suuri osa työryhmästä on jo valmiina toimintaan ja esituotanto on hyvässä käynnissä. Ja nyt tarvitsemme teidän apuanne. Ja avulla tarkoitan tietysti rahaa. Teidän vaivalla tienaamanne rahaa, jonka voisitte varmasti käyttää jotenkin hyödyllisesti. Esimerkiksi ostamalla Filmtownin osakkeita tai heroiniriippuvaisten rahalliseen tukemiseen. Ei, mutta elokuvien tekeminen se on aina kallista puuhaa, vaikka kuinka yrittäisi tehdä talkoohengessä. Jo pienellä panostuksella voisit auttaa tuotantoamme ja samalla kotimaista kulttuuritoimintaa, jota hallituksemme niin voimakkaasti vastustaa. Rahalla, jonka teiltä saisimme, voisimme kustantaa muun muassa työryhmän matkakuluja, koska kuvaamme Helsingissä sekä Tampereella sekä niiden välissä ja ympärillä tulee matkakuluista huomattava menoerä. Lavasteet, vaatteet ja propit. Vaikka olisi todella miellyttävää laittaa näyttelijämme näyttelemään alasti ja mielikuvitusesineiden kanssa huomattavasti enemmän uskottavuutta, toisi lavasteet, vaatteet ja propit, joihin luonnollisesti myös kuluu rahaa. Catering. Pikkusuolaisen, homeisten banaanien ja kahvin lisäksi olisi mahtavaa, jos voisimme tarjota työryhmällemme lounaan, etteivät he menehdy nälkäkuolemaan. Mutta tämä on valtava menoerä pienelle indie-tuotannolle. Rahallisella tuella voisimme ruokkia nämä nälkäiset ja vihaiset media-alan moniottelijat. Erikoistehosteet. Jotta elokuvamme näyttäisi muultakin kuin Tervasaaren kesäteatterin tuotannolla, tarvitsemme rahaa erikoistehosteisiin ja maskeeraukseen. Lopputulos on sen arvoinen, aivan kuten vanhan miehen pelissä. Ja tähän loppuun voin todeta, että kiitos. Kiitos, että jaksoit katsoa tämän videon loppuun. Kiitos, että osoitit kiinnostusta tuotantoamme kohtaan ja kiitos, jos pystyt auttamaan meitä. Siis antamaan meille rahaa. Käteistä rahaa. Laillista rahaa.